Onko sinun elämässäsi mies, kenestä et ole varma, kuka hän sinulle on? Hän vetää sinua puoleensa, mutta koet paljon ristiriitaisia tuntemuksia tässä suhteessa. Jos olet haastavassa, intohimoisessa suhteessa, jossa on riitoja, eroja, yhteenpalaamisia tai haasteita määritellä suhdetta, jos olet oppinut paljon tässä suhteessa, kehittynyt ihmisenä tai löytänyt uudistuneen hengellisen yhteyden, saatat olla karmisessa suhteessa. Mutta mistä tiedät, onko hän sinun sielun kumppanisi, kaksoisliekkisi, vai onko teidän tarkoitus päästä yli vain tämmöisestä karmisesta kehästä? Kun tunnistat, kuka hän on, tiedät, mitä sinun pitää tehdä. Karmisen suhteen 3 merkkiä. Ensimmäinen merkki liittyy siihen, miten suhde alkaa. Suhde alkaa, kun elämässä tapahtuu suuria muutoksia, esimerkiksi hengellistä heräämistä, isoja elämänmuutoksia, kuten ero aiemmasta kumppanista, avioero tai muu tilanne, joka jättää hieman tyhjän päälle. Karmisessa suhteessa näin usein tartutaan tiukasti kiinni tähän henkilöön, joka tuntuu ihan sielun kumppanilta. Ja tämä on toinen karmisen suhteen merkki. Hän tuntuu sielun kumppanilta. Hän ei kuitenkaan ole sielun kumppani sanan tässä merkityksessä, sillä sielun kumppani on kumppani sielulle, eli sielun perhettä, jonka kanssa ei riidellä niin kuin karmisen kumppanin kanssa, koska sielun kumppanin kanssa on tarkoitus rakentaa jotain yhteistä perhettä, yritystä. Kun taas karmisessa suhteessa saatetaan enemmänkin rikkoa sen sijaan, että rakennettaisiin, jotta opittaisiin elämän karmisia oppiläksyjä tämän suhteen avulla. Sielun kumppanit ovat harmonisempia ja tukevat toisiaan. Kaksoisliekit ovat myös sielun perhettä, mutta ei mitään kaukaista sukua, vaan sielun kaksosia. Kaksosilla on maaginen yhteys. He peilaavat toisilleen asioita, joita tulee kehittää itsessään, jotta voisi tuntea ehdottoman rakkauden ja yhteyden maailmaan. Nämä suhteet voivat mennä helposti sekaisin, niin että tiedä varmasti, missä suhteessa olet nyt. Kaksoisliekkisuhteissa on tunnetusti erittäin haastavaa, mutta se eroaa karmisesta suhteesta siinä, että sen edetessä ja jopa päättyessä olet aina parempi versio itsestäsi. Olet kehittynyt niin henkisesti, fyysisesti kuin psyykkisesti, kenties myös sosiaalisesti. Kaksoisliekkisuhteen jälkeen olet henkisesti herännyt, olet ehkä fyysisesti päässyt irti riippuvuuksista, saatat olla kaunistunut, elää terveellistä elämää, psyykkisesti kohdannut tunnelukkoja, työstänyt traumoja, sinusta on tullut vahvempi ja tasapainoisempi. Sosiaalisesti olet kehittänyt ihmissuhdetaitoja sen, jotta olisit vahvemmilla tässä kaksoisliekkisuhteessa. Kaksoisliekkisuhdetta, niin kuin ei mitään muutakaan sielun yhteyttä, voi kuitenkaan katkaista, vaan tarkoitus on aina eheytyä, yhdistää, eikä erota, poistaa. Se on kuin katkoisi itseltään juuria, joita tarvitsemme juurtuaksemme tänne, maadoittuaksemme tähän maailmaan. Sielun tasolla me emme koskaan ole erossa toisistamme. Karmisessa suhteessa on syvä ja merkityksellinen yhteys kahden ihmisen välillä. Heidän kohtaamisensa on osa heidän sielujensa kehitystä ja oppimista. Karmisessa romanttisessa rakkaussuhteessa toistetaan kenties samoja vanhoja haavoja ja yritetään oppia niistä. Niissä voi mennä useampi elämän kerta. Mutta ei ole tarvetta lähteä metsästämään asioita entisistä elämistä, sillä kaikki, mikä on ratkaistavissa tässä elämässä, on ratkaistavissa tässä elämässä, mikäli niin on päätetty tehdä. Karmisen suhteen edetessä on mahdollisuus, että toistetaan samaa karmista kehää, ja jos näin käy, suhde rikkoo ja satuttaa sekä jättää vain enemmän traumaja ja haavoja parannettavaksi sen lisäksi, että oli se karminen työ, joka piti alun perinkin tulla purkamaan tähän suhteeseen. Karmista suhdetta voi kutsua myös toksiseksi eli myrkylliseksi suhteeksi ja tämä suhde on hyvä tunnistaa, jotta voit ottaa siihen etäisyyttä. Tunnistaaksesi myrkyllisen suhteen katso seuraavaksi videoni aiheesta, linkin löydät kuvauksesta. Ja jos haluat parantaa karmisen suhteen, aion tehdä videon tästä aiheesta, joten tilaa kanava
jotta et missaa sitä.